Tervetuloa tänne Läsäkoskelle. Mun tämän kauden ensimmäinen koskikalastusreissu olisi alkamassa ja me ollaan tän Läsäkoskelle Visionin perheen ja ystävien kanssa muutama päivä kalastelemassa ja täällä on hienoja persoonia messissä ja todella taitavia kalastajia. Muun muassa muutama perhomaajoukkueen kultamitalisti messissä, joten varmasti tulee mielenkiintoista infoa perhokalastuksessa ja toivottavasti saadaan hyviä tapahtumiakin. Läsäkoski kuohuu tuon meitsin takana. Tiedätte minkä aika nyt on. Kamat kasaan ja menoksi. Okei, eka voitaisiin ottaa muutama sana tän videon mapista, eli Läsäkosken alueesta. Tässä on 3 uomaa. On Pohjoisväylä, sitten on Kuninkaanväylä keskellä ja sitten on Eteläväylä. Mitä mä nyt tässä vähän kävin tutkiskelemassa, kiertelemässä ja kattelin karttaa, niin tää Pohjoisväylä on enemmänkin tällainen aika puromainen, pienempi, kapeampi uoma. Mutta tosi hyviä kiviä, isoja kiviä ja poteroita ja kiventakuisia syvempiä monttuja näkyy siellä täällä. Ja kuulemma myös tässä Pohjoisväylässä tosi usein on isoja kaloja. Ja sitten tässä keskellä on mahtava Kuninkaanväylä. Se on ehkä se kalastetuin alue tai kalastetuin pätkä tätä koskialuetta. Leveä, tosi kivan näköinen. Tässä on monta tuollaista porrasta ja vois kuvitella, että siellä on ihan hemmetisti taimenia tälläkin hetkellä. Ja Kuninkaanväylän jälkeen on sitten Eteläväylä tuolla päin ja se on kans vähän leveämpi, mutta sielläkin on tosi mukavan näköisiä kiviä siellä täällä ja tosi herkullisen näköinen pätkä sekin. Ilmeisesti sekin on vähän vähemmän kalastettu, mutta mitä nyt tossa juteltiin, niin kyllä niitä kaloja on täällä ihan kaikkialla. Joo, tosiaan meitsi on täällä ekaa kertaa. Kiinnostava uusi alue, että on aina siisti päästä uudelle koskelle jotenkin koluamaan ja tutkii niitä mestoja. Mä tiedän, että täällä meidän porukassa on kokeneet Läsäkosken kävijöitä, niin käy vähän jututtaa niitä, jos saatais muutama vinkki tähän alkuun. Saadaan hyvä sellainen pikku boosti. Nyt ollaan tosissaan tässä toukokuun loppupuolta ollaan ja nyt on poikkeuksellisen kylmä kevät ollut, että veden lämmöt ei taida olla jotain reilu 8 astetta, että on kyllä odotettavissa todella haastavaa kalastusta. Taimenet rupeaa jo pikkuhiljaa niin koskipaikkoihin hakeutumaan ja pikkukalaakin jonkin verran on jo koskissa, mutta niillä ei vielä ole semmoista kunnon moodia päällä, että vähän pyörähtelee perhojen perässä ja näin, mutta varmaan niinku tipsit mitä tämmöiseen aikaan on, niin kannattaa niinku kalastaa tosi tarkasti niinku niitä paikkoja ja sitten ehkä niitä kovimpia kuohuja, niihin ei sitten jos niistä ei tapahtumia heti alat tulee, niin sitten ehkä enemmän semmosia vähän virran reunoja ja sitten semmosia rauhallisempia peilejä, niin todennäköisesti semmosia ne kalat niinku hakeutuu. Monesti niinku täälläkin on paljon semmosia niinku, että on pooli ja sitten niinku piekoski ja taas on pooli, niin monesti ne kalat tykkää olla niitten niinku pooli siinä vähän niinku niskalla, että ne murtumakohdassa. Tää on jostain syystä Läsäkoski semmonen paikka, niin mikä on niinku erityisesti semmonen striimeripaikka. Että täällä niinku jotenkin tuntuu, että se toimii aina jollain lailla ja sitten periaatteessa sit vuorokauden ajastakin on riippumaton, eli täällä pystyy saamaan tosi hyvin niinku striimerillä päivälläkin kaloja. Että täällä jää semmosia vähän niinku tää on niinku varjossa monessa paikkaa tää joki täällä puitten katveissa ja sinne jää semmosia, niin se kala todennäköisesti se uskaltaa sit syödä niinku päivälläkin sitä pikkukalaa ja ottaa niihin striimereihin. Ja tietysti päivällä se voi olla, että pitää mennä sen pintakalvon niin sinne alapuolelle jollain painotetulla striimerillä tai jotain. Että sitten se pikkuperho homma on sitten sitä, että nyt tos vähän meni päikkäriin, mutta se monesti tuommoinen luonnonkala, niin sit se tarvii sitä hyönteiselämää, että se aktivoituu se. Et striimerillä pystytään jo vähän niinku ärsyttämäänkin sitä kalaa sitten. Että ihan mielenkiintoista niitä pikkuperhoikin jo heittää, että se varmaan on tos niinku paras ajankohta niille pienille perhoille on se aamu 9 sinne iltapäivä ehkä 3 asti. Et se on niinku yleisesti jos mietitään, niin se on se
päivän kirkkain hetki ja se lämpöisin hetki on siinä, niin milloin sitä tavaraa voi niinku kuoriutua. Et sitten se niinku, nyt ei ole mitään pupajuttuja eikä mitään sellaisia vesiperushommia, niin melkein illalla voi ne pikkuperhot sitten unohtaa. Tää on siitä erityinen paikka, että täällä puhuu just sitä, että kun päivälläkin ne kalat niinku on streamereihin aktiivisia, niin monesti ne vaan ei ole tossa keskellä virtaa. Ne on tykkää olla niinku rantapenkkojen lähellä olevissa montuissa, että semmoisissa pienissä paikoissa ne isot kalat nimenomaan. Todennäköisesti johtuu siitä, että se pikkukala niinku nousee sitä rantaa pitkin. Rantoja pitkin ne nousee, niin siellä on sitten sen isomman kalan niinku hyvä ruokala, että se valtaa sen parhaan paikan. Perhois nyt sen verran streamerit, mitä täällä yleensä käytetään, ja nyt niinku ite mitä tuli sidottua, niin oikeastaan jotain mustaa streameriä, ihan perus tommosta vähän kettustriimeriä. Se on pikkasen niinku, se vähän imaisee vettä ja se menee tuosta pintakalvosta sitten läpi ja sitten vähän sputleria, runkopainotettu sellaista 7-8 senttistä keltarunkosta sputleria ja sitten ihan perustinselit ja surfilauat sitten. Täällä on Pasilio kala kiinni. Näyttää hyvät kalat. Mä en ollut vielä ehtinyt kalaa, niin äijällä oli jo kala kiinni. Näytti ihan hyvältä. Mitä kävi? Mä oikein tiedä mitä kävi, mutta en mä edes päässyt näkemään sitä. Joku pari minuuttia sitä väsittelin kultatinselissä. Ihan kiva potku, ei se piru pysynyt kiinni. Kyllä. Se otti siis siihen perhoon takapäin, niin ei ne yleensä kovin hyvin jääkäs sillä kiinni, kun on tämmönen pitkäsiipinen perho. Tosin Masa sanoi, että se on lahna. Tai oli lahna. Et mua rupesi nyt vähän sillä miettiä, että jos se olikin iso lahna. Kyljessä lahna. Niin. Kuuli huuettelu, oli jotain muutkin actionia. Mitä sulla tapahtui? No joo, ihan perinteinen, että aloittelee ja siimat suorasti ja eka heitto. Semmonen varmaan 5 taime kiinni ja huusin jätkille, että no nyt ois jo, niin samassahan se irtosi. Ei siinä niinku muuta kommentoita vaan tällä erää. Meillä on mestarilla kala kiinni. Onks hyvä? Ais! Mä vähän kummittelin, että kun sä sanoit, että kala hyppäs tossa eilen ja sulla jäi semmonen tunne, että se lähti tosta. Niin joo, pikkukala perään. Joo. Mulla oli eilen tästä 2 tälleen. Joo. Se on suurin piirtein tosta niinku, missä noin 2 kiveä, niin jostain siitä se on niinku, aivan semmoinen lopuksi se tuli noma ja niinku touhei tälli ja vesilinti ja aivan pinnasta. Nähdä. Joo, tällä kettu. Tällä mä niinku täällä on se. Loistavaa. GSK, streamer-kauden avaus. Mitkä fiilikset? Hyvä meininki. Ei oo ollut helppoa, mutta taimenen streamerikalastus ei oo mun mielestä koskaan hirveän helppoa. Oon kyllä ollut sellainen tyytyväinen, että tapahtumia on tullut porukalle. Itellä aika vielä niin heitä. Eilen yksi kevyt tapahtuma ei jäänyt kiinni kuitenkaan. Mut mestarit on painanut kaloja koppaan. Joo, mestarit on kyllä antanut toivoa, että niitä on täällä. Jos mä oltais oltu 2, niin mä sanoin, että koski on tyhjä. Kyllä.
Mä ajattelin ottaa tänään kalastuksen tuolta Eteläväylältä. Siellä on varmaan vähiten kalastettu tästä meidän porukasta. Esko ja Jari kävi eilen siellä, mäkin kävin siellä illalla koittamassa. Tässä meni matkatarina teitä varten. Mä siinä alkoi hämärä tulee, niin siirryin tänne Eteläväylälle ja siinä on sellainen kahlualue, missä sai kahlaa poikkeuksellisesti. Menin siihen yläpäähän ja tein siinä pienen amatöörivirheen. Astuin siitä suoraan veteen ja siinä oli tosi syvää. Siinä oli about napaa asti vettä ja siinähän oli mahdollinen kalapaikka, minkä päällä mä kävelin. No hämärässä en nähnyt, että kuinka syvää siinä oli, silloin vähän pusikkoa, niin tein sellaisen movin. Mutta anyway, mä olin sit siinä joku 5 metriä about 10 metriä kävellyt alaspäin. Niin siinä noin 2-3 metrin päässä musta ihan tossa lähellä taimen kävi näyttämässä kylkeä. Mä en tiedä kävikö se vaan leijumassa, että täällä me ollaan, mutta sä et saa meitä kiinni. Mr. Taimen, meitä on vielä sanottavan tähän battleen. Mä tuun nyt uudestaan. Nyt mä tiedän sen kohan kyllä ja tiedän ton alueen vähän paremmin, että siinä on rannassa tosi syvää. Siinä on ihan hyvä kalapaikka, ihan rannan tuntumassa, just tulvavedellä. Ja pitäisi aina muistaa kalastaa kyllä. Eilisestä oppineena niin tää on jo huomattavasti tutumpi mesta ja tänään jo paljon helpompi liikkua. Täällä tietää missä on kahlaa ja missä ei, niin se on jees. Joo, tuolla se mesta. Tossa peilis, tossa noin kävi pyörähtämässä. Tässä tosi syvä tää ranta. Kyllä valosan aikaa taas näkyy ihan eri tavalla. Tuolla näkyy selvästi matalampi riutta, tässä on syvä tässä. Tää puoli on syvä. Varmaan tässä jossain se kala sitten olis. Nyt Ei, älä mene sinne. Nyt mun vasemmalla puolella kunnon risukasa. Tää ei missään nimessä saa mennä sinne ainakaan. Joten joudutaan vähän antaa se Okei, tää meni nyt kunnon säädäks, mun haavi on tuolla. Liuku tonne hiton risujen alle. Oh my. Come on! Huhhuh! Ai hitto! Siinä on meitsin eka läsäkoskelainen. Tää on joku 50. Kyllä mä sanoisin 50 senttinen. Ei ollut kyllä helpoa. Ei tullut helpoa tää kala. Ai saa. Come on! Vähän alkoi pieniä päivänkorentoja kuoriutuu. Toukokuun puoliväli, vesi aika korkealla, aika kylmääkin vielä. Ei ole ehkä ihan optimaalinen pinturiaika, mutta jos kalat aktivoituu siinä, niin mikä ettei kokeilla ehdottomasti, koska mikä sen parempaa kuin pinturilla onkin kaloja. Perussetti tälleen tietysti Keski-Suomen kohtuullisen vuolaat kosket, niin hyvä olla vapaa joku 4-5-luokkainen niin, että sillä pystyy tuossa vähän sitten vääntämään ja myös heittämään. Mä itse tykkään käyttää kevyitä siimoja. Tarkoitan siis luokkasta tai välillä jopa niin kuin luokkaa kevyempää.
on pikkusen hankalampi heittää, mutta se laskeutuu silloin tosi kevyesti, koska se siima on kevyt. Saa nättiä presentaatio. Toki tämmössä vuolaamassa koskiympäristössä se ei ole ihan niin justiinsa, mutta sitten kun mennään sileempiin virtoihin, enemmän semmoisiin virtapaikkoihin tai vaikka Suomen rajojen ulkopuolelle, missä on sitten selkeästi enemmän jokivirtapaikkaa, niin silloin se semmonen nätti perhon tarjoaminen ja presentaatio, ettei kauheasti läiskytetä sitä pintaa, niin tulee niinku ensiarvoisen tärkeäksi. Ja mä ite tykkään käyttää myös Suomessa ihan kohtuullisen pitkää peruketta. Nytkin mulla on tommonen 1,5 vavan mittaa perukkeen mitta. Sitten kun mennään sinne vielä sileempiin virtoihin, ehkä matalampiin, kirkkaampiin vesiin, niin sit saa olla ehkä pariikin vavan mittaa. Ja siinä on tärkeä siinä perukkeessa on se, että se lähtee hyvin kartioitumaan siitä heittosiiman jatkoksi. Muuten se heittosiiman liike ei jatku siihen perukkeeseen ja sit se on vaan semmonen yksi mytty se peruke, että mä ite tykkään käyttää siinä perukkeen tyveessä aina valmista kartioituu peruketta ja sit jatkan siihen sitten tarvittavan määrän niinku edelleen kartioituvasti, mutta sit ite solmittuna niin sinne kärkeen. Miten sitten kun me ollaan nyt nähty se kalapinta, niin miten sitä kanssa sitten lähestyy? Tietysti yksi tärkeä on se, että pääsee semmoiseen paikkaan, mistä nyt ylipäätään pystyy tarjoamaan sitä perhoa ja tietysti pitää vähän pystyä lukemaan sitä virtaa, että jos siinä on vaikka sun ja sen kalan välissä on jotain tosi voimakkaita niin kuin eri nopeuksisia virtauksia, niin se voi olla todella vaikea saada se perho uimaan viistämättä. Et se on kuitenkin pinturihommassa se lähtökohta yleensä, että se perho pitäisi saada uimaan viistämättä, saada tarjottua sille kalalle mahdollisimman niin kuin luonnollisesti. Sitten on toki monta juttua, että välillä monesti helpoin tapa on edetä vähän ehkä alavirrasta ylävirran suuntaan. Se on yleensä helpoin saada uimaan silleen ylävirtaan tai vähän yläviistoon heittäen se perho ja sitten sieltä annetaan tulla virran mukana, niin saa sen nätin viistämättömän uinnin siihen. Siinä vaan voi tulla välillä sitä ongelmaa, että kun perho tulee täällä näin, siima lähtee perukesiima tänne päin, eli alavirran suuntaan. No kalahan on pää tonne niinku ylävirran suuntaan. Ja kun se nousee ottamaan sitä perhoa, se avaa suunsa, niin sehän osuu ensimmäisenä siihen siimaan. Jolloin saattaa käydä niin, että se perho pomppaa siitä ja kun kalaa haukkaa, niin se ei jääkään kiinni. Totta kai sanotaan, että jälleen kun tullaan tähän tämmöiseen kotoseen vuolaaseen koskiympäristöön, niin se tulee yleensä niin vauhilla se kala joutuu ottaa siihen pinturiin, että se ei välttämättä ole niin iso se ongelma. Mutta varmin tapa tartuttaa ne kalat on yleensä silleen heitetään about poikkivirtaan tai ehkä pikkusen sinne alavirran puolelle ja sitten uitellaan sinne alavirran suuntaan. Haaste tietysti tulee siinä, että ei saa kauhean pitkiä uittoja. Sitten jos herra kapteeni millään viittis, niin jos vois näyttää muutaman lempiperhon tänne Suomen vesiin, lempipinturin. Joo, kaivetaan tuolta pinturirasiaa esiin, niin kyllähän Suomessa tietysti tosi iso osa hyönteisistä on vesiperhosia, niin kyllä ne omat lempparit löytyy sieltä vesiperhospuolelta, eli tommonen laskuvarjohäkkiläinen Nelson Caddis toisena ja sitten ihan tommonen, no sekin tietysti laskuvarjohäkkiläisenä, mutta tommonen Goddard Caddis, niin se toisena.
No niin, täällä haastattelupisteessä Pasi. Äijällä on aika kuuma käsi. Kerros vähän, mikä on salaisuus? No en mä tiedä. Hyvä tuuri. Siinä on salaisuus. Ei, mutta äijällä on tullut ihan hyvin nyt tapahtumia. Siis on tullut hyvin tapahtumia. En mä tiedä. Ehkä yksi juttu on se, että tulee käytetty aika isoja perhoja. Ne on niinku kuitenkin... Tuo paljon vettä ja kuohujen alla kalat nyt rupeaa olemaan kovissa virroissa. Niin se vähän ehkä voi olla yksi syy, että vaatii vähän isompaa perhoa, että ne lähtee sieltä nousee. Tämähän ei ole ollut siis älyttömän aktiivista aikaa. Ehkä se siinä on. Sitten vähän sitä tuuria mukaan. Kyllä. Nyt sulla on ollut taktiikka, siis sä oot onkinut syvältä. Ainakin sillä, että saat ton kovemman pintavirran alle. Kyllä mä oon käyttänyt siinä vähän painoa ja tosiaan isoja perhoja pääsääntöisesti. Okei. Sulla on 3 ylhäällä, oliks niin? 3 ylhäällä ja 3 pudotusta. Mutta äsken oli tosi hauska tilanne tuo Alakoskilla, kun heiti ahventinseliä ja taimen nappasi siihen komealla loikalla. Muutama potku kiinni. Sitten se irtos. Meni perho tonne taakse, pudotin se takaisin sinne eteen veteen, toinen kala kiinni ja se tuli ylös. Arviolta joku 5/3. Aika nätti, ei ehtinyt niinku hirveästi suuremman. On se kyllä aika monen taikuri tuo Pasi. Se heitti tossa ja huutaa, että kalaa kiinni ja se oli semmosen 5 sekkaa kiinni. Ja sit se harmitteli, että ei nyt se karkas ja ruimas perhot tonne veteen. Niin samassa uusi kala. Nyt se on haavissa. Ja nyt on hymy herkässä. Se oli väärä hälytys. Oli noin peräävästä kiinni. Eli kylkikala. Tuntuu aina tosi isolta ja sit on sattunut sellaista jo saamaankin liian. Joo. Oli kyllä hyvä meininki. Siellä oli pari äijää haavitsemassa ja porukka juosi.